Mä oon Larmin Jutta ja 50 vuotta ikää ja asustelen täällä Pirkanmaalla ja ammatilta mä oon hyvinvointivalmentaja. Eli autan ihmisiä voimaan paremmin, saamaan painohallintaa kasaan ja vähän innostettua liikunnan pariin. Ja itse, jos nyt harrastuksia ajatellaan, niin tykkään pitää myös omasta fyysisestä sekä henkisestä jaksamisesta huolta, niin kuntosalilla tulee käytyä ja lenkkeiltyä, mutta ei enää ihan niin tiiviisti kuin silloin nuorempana, jolloin on ihan fitnesskilpailija ollut. Että nykyään pidän vaan niin jaksamisesta hyvää huolta. Mä huomasin vaan jotenkin, että lattialla kun istuessa vaikka ristiistunnassa, että alkoi niin liikerata meneen koko ajan pienemmäksi ja pienemmäksi. Ja se oli mun ihan semmoinen ensimmäinen ajatus, että onkohan kaikki ihan ok, mutta siinä kohtaa, kun ei ollut vielä mitään kipuja, niin mä en oikeastaan ajatellut, että no, tää on vaan tämmöistä, että mä nyt en ole kovin notkea ja sen kanssa vielä pystyy ihan hyvin elämään. Ja sit mä kävin, taitaa olla 3 vuotta sitten, kävin ensimmäisen kerran sitten ortopedin pakeilla ja hän sanoi, että no, kurkistetaanpa sitten ihan kuvien perusteella, että mitä siellä on. Ja sitten hän sieltä paljastui se, että nivelrikosta on tosiaan kysymys ja mun tapauksessa se oli vielä molemmilla puolilla. Kun mä tiesin, että mä oon päässyt leikkausjonoon, niin siinä kohtaa mä aloin vahvistaa mun lihaksia tosi paljon. Ja mä toivoisin, että kaikki muutkin tekis samalla lailla. Mä jotenkin ajattelin, että mulla on tosi tärkeä vahvistaa se mun keho mahdollisimman hyvään kuntoon. Ja sit saman aikaan mulla tuli semmonen, että mä haluaisin myös jutella jonkun kanssa, kuka on leikkauksessa käynyt. Ja löysinkin 2 about saman ikäistä naista, ketkä oli leikkauksen samanlaisen käyneet. Ja oli vielä molemmat puolet samaan aikaan, niin se jotenkin huojensi mun oloa. Että jos noi on selvinnyt, niin kyllä siitä meikäläinenkin selviää. Ekat 2 kuukautta oli semmoista aikaa, että keskityin tosi paljon vaan siihen kuntoutumiseen ja olin sen ajan myös sairaslomalla. Alussa mä menin ihan Koksasta saatujen ohjeiden mukaan, eli siellä oli ennen kotiuttumista oli fysioterapeutti, jonka kanssa katsottiin, että se kävely tosiaan sujuu niiden sauvojen kanssa ja että osasin jo portaita nousta. Mutta mä tein kyllä heti semmoisen tarkan päätöksen siitä, että mä oikeasti kuntoutan itseni todellakin kuntoon. Mun leikkauksesta on tällä hetkellä mennyt 10 kuukautta. Kaikki kivut on jäänyt pois, mun liikkuvuus on ihan valtavan paljon parempi kuin aikaisemmin. Nyt jos mä lähden vaikka kävelemään tai on jaloillani paljon tai tein kuntosalilla erinäisiä liikkeitä, niin se on ihana tunne, kun se jatkuva semmoinen jomotus, pakarakipu tai nivuskipu, niin kun se on poissa. Et täytyy sanoa, että mä oon kyllä nyt elämäni iskussa. Mä annan Koksalle 10/10 arvosana. Jotenkin se koko tiimi, se näki, että siellä se koko työyhteisö voi tosi hyvin, että se semmoinen niinku hyvä, jotenkin semmoinen potilaita kuunteleva näkökulma, niin se tuotiin kyllä esille, että kyllä se vaan on niin, että kiitettävä arvosana siitä kyllä tulee. Mun terveiset niille, ketkä miettii tällä hetkellä tekonivelleikkausta, että menkää riittävän ajoissa, että miksi ihmeessä kärvistellä niiden kipujen kanssa. Tämä on mulle mahdollisuus taas niinku uudelle alulle ja semmoiselle kivuttomalle ja ihanalle elämälle.